No niin, hello. Se olisi elokuva-arvostelun aika jälleen kerran. Ja tässä videossa me käsitellään Charles E. Sellierin juniorin ohjaaman ja vuonna 1984 julkaistun Silent Night, Deadly Night elokuvan, joka tunnetaan Suomessa nimellä Jouluyö, Murhayö sekä tämän surullisen kuuluisan jatko-osaan. Elokuvasarjahan käsittää yhteensä 5 elokuvaa, mutta mä näin paremmaksi jättää noin 3 viimeistä pois tästä arvostelusta, koska muistikuvat noista on aika hataria ja mä en jaksanut niitä nyt tähän hätään uusinta katseluun ottaa. Silent Night, Deadly Night tuli vuonna 1984 ja joutui saman tien vihasten kukkahattutätien vihan kohteeksi. Trailerissa heiluva joulupukki kirveen kanssa ei tehnyt näihin hiekkapilluihin positiivista vaikutusta, ja ne keräs adressin, jonka seurauksena elokuva vedettiin pois teatterista heti alkumetreillä. Alkuperäistä elokuvaa oli myös leikelty aika rajusti, jopa 6 minuutilla, mutta tässä arvostelussa käsitelty elokuva on kuitenkin leikkaamaton versio. Tarinahan saa alkunsa jouluaatosta 1971, jolloin perhe, johon kuuluu isä Jim, äiti Eli, 5-vuotias Billy ja vauvaikäinen Ricky, menee tapaamaan mielisairaalan Jimin isää ja lasten ukkia. Tää puhumattomassa tilassa oleva papparainen rupeekin sitten vähän suulaaksi jääden Billyn kanssa 2 ja pelottelee tätä joulupukilla, joka rankaisee tuhmia lapsia, jotka ei ole ollut kilttejä koko vuoden. Myöhemmin perheen mennessä kotia kohti eräs sekopäinen joulupukin asuun sonnustautunut ryöstäjä pysäyttää auton ja tappaa lasten vanhemmat Billyn päästessä karkuun. Vauva Ricky jää huutamaan pääpunaisena auton takapenkillä. Seuraavaksi hypätäänkin 3 vuotta eteenpäin vuoteen 1974. Pojat asustelee nunnien ylläpitämässä orpokodissa. Tän johtaja herkästi fyysistä väkivaltaa rangaistuskeinona käyttävä vittumainen mummo Mater Superior toitottaa kiltteyden perään ja kokee ilmeisesti, että siedätyshoito toimii edelleen karmeita painajaisia murhaillosta näkevän ja traumatisoituneen Billyn kohdalla parhaiten. Tämä muun muassa istuttaa Billyn väkisin joulupukin syliin. No pukkihan saa Billyltä turpaansa ja Billy asiaan kuuluvan rangaistuksen. Tämän jälkeen harrastetaankin taas aikamatkailua ja hypätään 10 vuotta eteenpäin vuoteen 1984, josta varsinainen tarina alkaa. Billy on 18-vuotias ja saa töitä paikallisesta lelukaupasta. Hän on ahkera ja pidetty työntekijä, kunnes koittaakin vuoden ajoista pahin, eli joulu. Tämä saa Billyn vanhat traumat jälleen pintaan, varsinkin kun Billy pestataan esittämään joulupukkia. Lelukaupan kosteissa joulupileissä Billy todistaa väkivaltaisen tilanteen, joka saa sitten jonkun Billyn päässä naksahtamaan kunnolla sillä seurauksella, että Billy pistää työkaverinsa kylmäksi. Tästä alkaakin sitten Billyn verenkyllästämä matka kohti orpokotia, ja matkan varrella moni täysin sivullinen Billyn mittapuulla tuhma henkilö saa surmansa erinäisillä tavoilla. Itelle tämä elokuva on kulunut niin sanottuihin jouluperinteisiin jo vuosia, ja aina se omalla tavallaan toimii. Mistään mestariteoksesta mä en ehkä puhuisi, mutta itse henkilökohtaisesti kirveen kanssa heiluva joulupukki kiinnostaa elementtinä. Itse löysin myös elokuvasta tietynlaisen piilomerkityksen, joka korostaa sitä, että kiltinkin näköinen tyyppi voi olla sisältä täys psykopaatti. Yleensähän ihmiset naureskelee lapsille, jotka pelkää joulupukkia. Tää leffa saa vakavasti miettimään sitä, että ehkä joskus olisi aihettakin. Mä tykkään myös tän leffan kerrontatahdista. Ensimmäiset 40 minuuttia pohjustetaan aika hyvin Billyn elämää ennen lopullista sekoamista. Loppu onkin sitten käytännössä silkkaa riehumista ja verenvuodatusta ilman tylsiä hetkiä. Jos mä itse tekisin kauhuelokuvan, se luultavasti seuraisi just tätä kyseistä kaavaa. Tosi lopussa tulee mietittyä, että kuin tarpeellinen toi pohjustus loppupeleissä oli. No joka tapauksessa nostalgialasi päässä katsottuna, tää saa meikäläiseltä arvosanaksi 8/10. Tän kun on kattonut, niin mä alan vakavasti harkitsemaan joulupukkikeikan heittämistä, verottomana tietenkin.
Tästä onkin sitten hyvä jatkaa elokuvan jatko-osaan, joka kulkee mielikuvituksellisesti nimellä Silent Night, Deadly Night Part 2. Ja tämä selvästi rahanhimoissa on tehty Lee Harryn ohjaama elokuva, ilmestyi vuonna 1987, eli 3 vuotta ensimmäisen jälkeen. Ja tämän päähenkilönä toimii edesmenneen Billin pikkuveli Ricky. Elokuvasta kertonee myös aika paljon se, että ensimmäiset 40 minuuttia koostuu käytännössä ensimmäisestä elokuvasta otetuista kohtauksista, samalla Rickin selittäessä tarinaa psykiatrilleen. Mensin tähän jo sanoa, että ideana ihan hyvä, mutta kai se on myönnettävä, että tässä kustaan katsojaan silmää ja pahasti. Flashbackien jälkeen sit paneudutaan myös Rickin omaan elämään, mutta se ei enää tossa vaiheessa enempää kiinnosta, enkä mä jaksa siitä tässä arvostelussa enempää jauhaa, koska elokuva ehtii turruttamaan katsojaan allekirjoittaneen mukaan lukien jo tossa vaiheessa, ja koko tarinasta on kadonnut maku täysin. Siinä vaiheessa, kun uusia kohtauksia alkaa tulemaan, meikäläinen ainakin alkoi vilkuilemaan jo kelloa ja miettimään, että koska tää vitun kidutus on ohi. Pieni poikkeus toki on internetin ihmeellisessä maailmassa tunnetuksi tullut kohtaus, joka tunnetaan nimellä Carpets Day, joka on kaikessa hölmöydessään kyllä legendaarinen. Tää kuvaakin aika hyvin katsojan mielentilaa elokuvan loputtua, mikäli siis on järjissä ja jaksanut katsoa tämän leffan loppuun asti. Lopussa Ricky pistää kylmäksi psykiatrinsa, karkaa sairaalasta ja tappaa ensimmäisen elokuvan vittomaisen mummonunnan, Mother Superiorin, joka kyllä tuo oman fiiliksensä kyköstä toteutuksesta huolimatta. Tämä saattaa myös johtua siitä, että allekirjoittanut itse vihasi tuota hahmoa jo ensimmäisessä osassa. Mutta mitä tähän nyt sanoisi? Ykkösosan mainella lähes kirjaimellisesti ratsastava väkisin väännetty jatko-osa, jota on elokuvana vaikea suositella yhtään kenellekään. Hyvät tai paremminkin sanottuna edes jotenkin siedettävät kohtaukset on laskettavissa yhden käden sormilla, siis mikäli on menettänyt sormista 3, ja nämä voi tsekkailla helposti YouTubesta. Suosittelenkin tsekkailemaan Carpets Dayn ja elokuvan lopun tubesta sen sijaan, että katsoisit tämän jumalattoman pitkältä tuntuvan 1,5-tuntisen tarinan kokonaisuudessaan. Ja kun mä tein taustatutkimusta tästä elokuvasta, niin mielenkiintoisimmaksi triviatiedoksi nousi se, että Rickin kulmakarvat liikkuu elokuvan aikana yhteensä 130 kertaa. Mikäli tämän arvostelun katsojista löytyy tarpeeksi itsetuhoisia tyyppejä, niin voitte katsoa tämän leffan läpi, laskea noin ja kertoa sitten, että pitääkö tämä paikkansa. Tästä elokuvasta olisi voinut saada ehkä vähintään keskitasoisen leffan, jos olisi nähty vähän enemmän vaivaa, mutta tässä muodossaan tämä omalla arvosteluasteikolla tulee saamaan luultavasti yhden huonoimmista arvosanoista koskaan, eli 2/10. Ensimmäinen piste tulee ihan vaan säälistä ja toinen parista tahattoman hauskasta kohtauksesta. Mutta tässä oli nyt tämä tältä kertaa. Ja kiitoksia kaikille katsojille. Heittäkääpä mielipiteitä kommenttikenttään elokuvasta ja tästä arvostelusta ja kaikesta muustakin. Palaillaan asiaan. Psyko kiittää ja kuittaa ja vetää joulupukin vaatteet päälle ja lähtee kadulle hillumaan. Kirveen kerran toki. Morjes.